Oulusta ja Aki Nurminen pelität pitkästä aikaa pudotuspeleissä. Mitkä fiilikset? No hyvät on fiilikset, että pitkä runkosarja takana ja päästiin ensimmäiseen tavoitteeseen. Ja nyt sitten lähdetään katsomaan, mihin rahkeet oikeasti riittää. Runkosarjan kokonaisuudessaan, niin kyllä tuohon nyt aika tyytyväinen pitää olla, mutta totta kai siellä kauden aikana jotain pelejä on, mitkä jää harmittaa. No totta kai pitkässä juoksussa tulee sellaisia pelejä. Kokonaisuutena on kuitenkin ihan positiivinen, 7-8. Ja aika viihdyttävää kiekkoa pelattiin kuitenkin koko kausi ja pystyttiin parantamaan, että lähtöhän oli silloin alkuun aika vaikea, mutta sen jälkeen parannettiin kyllä peliä. Kun Heinolassa viimeksi pelattiin pudotuspelejä kaudella 2006-2007, tuntuu, että se on ikuisuusaikaa, mutta olit silloin jo rivistössä mukana. Mitä muistat tuosta kaudesta ja noista pudotuspeleistä? Niin, taisi olla ensimmäinen mestiskausi meille silloin. Täytyy olla silloinkin 7 paikalla ja vai oli 6 ja silloinkin saatiin Tuta vastaan ensimmäisen kierroksella. Niin silloin ei kyllä ehkä välttämättä pystytty haastamaan ihan niin hyvin kuin oltaisiin haluttu, mutta mukava aikaahan se oli, mutta silloin oli muistaakseni myöskin tämä playout-järjestelmä käytössä, että jos tiput ensimmäisellä kierroksella playoffeista, niin vielä joudut pelaamaan karsintapelejä sen jälkeen. No se on onneksi nyt jo ainakin poistunut. Sulla oli silloin playereissa 3 peliä ja tehot 1+1, 10 minuuttia istuit penkillä. Kyllä nyt vähintään samat tehot pitäisi ainakin saada ja toivottavasti lisää pelejä, eikö niin? No joo, niin. Eikö 4 voitosta pelata kuitenkin, että ensimmäisellä kierroksella. Ja kyllä sä Ossi sen tiedät, että mä noilla tehoilla ole koskaan kyllä brassaillut, että ne on ihan muita miehiä ne. Nykyisestä joukkueesta silloin sillä kaudella, niin Väkeväinen pelasi Heinolassa, Koponen, kumpikaan ei kyllä ollut pudotuspeleissä, mutta sitten Henri Manninen oli 0+0 tehoilla, mutta nyt Mannisellekin pitäisi saada kyllä ehdottomasti tehoja. Joo, Mane on kyllä osunut tällä kaudella ihan kivasti tuonne putkien väliin, että uskon, että ei ainakaan kiikareilla vedä näitä playoffeja. No kuvaile vähän meidän vastustajaa Tutoa. Miten sä näet joukkueen? Taitava, pelirohkea joukkue. Ja se mikä niinku myöskin, että osaa fyysisen peli. No millä aseella sitten sitä Tutoa lähdetään kaatamaan pudotuspeleissä? No en mä tiedä, onko se nyt jonkunlainen klisee, mutta sen oman pelin kauttahan meidän pitää lähteä. Kyllä meillä on aika selkeä se kuva siitä, että miten meidän pitäisi pelata, että se homma sujuu. Ja tietysti nyt kun pelataan ottelusarjaa, niin tietysti vastustajahan aina tuo omat vivahteensa siihen tekemiseen. Mutta varmaan se on selvä juttu, että pelität lähtee altavastaajana tähän sarjaan. No joo, ei kukaan ainakaan usko, että me 4-0 poikki sitä viedään sitä sarjaa, että kyllä mä uskon, että vedolla ainakin uskoo Tutoa paljon enemmän kuin meihin. Yksi, missä myös lähdetään vähän takamatkalla, niin on toi kotiyleisön tuki. Turussa tulee olemaan tuollaiset 3000 katsojaa, niin kyllä pitäisi saada aika paljon porukkaa myös Heinolan halliin. Niin, no se on kyllä totta, että mielellään näkisi enemmän ihmisiä kotipeleissä, mutta kuitenkin itse paljasjalkaisena heinolaisella tiedän tämän mentaliteetin täällä päin, että se ei ole helppoa. Nyt on heinolaisilla mahdollisuus osoittaa sitten, että kiekkohenkeäkin löytyy. Kyllä joo, nyt olisi aivan mahdollisuus, että nähdään laadukasta jääkiekkoa ja myöskin laadukas vastustaja. Johan siellä jotenkin tuntuu, että heinolaiset tyttyy enemmän siihen Tamiin kuin Tutoa, että tulkaa vaikka katsomaan sitä tänne hallille sitten. Pääasia, että tulevat halliin ja pitämään vähän meteliä. Se on pääasia kyllä.